tosi paljon istua hiljaa ja kuunnella. Koska sitten kun me aukaisen suun, niin sitten se on tämmöistä. Asia tulee, vaikka asia ei tarvitse niin paljon sanoa. Tervetuloa kuuntelemaan Vetocastin toisen tuotantokauden 9. jaksoa. Vähän kyllä jännät tunnelmat, että näin paljon jaksoja ollaan tehty jo tällä kaudella. Ai että. Mulla on täällä upeat vieraat paikalla ja mun nimi on Valtteri Länsipuro ja tässä on Joonas Koivumaa sekä Sara Soinne. Kertokaa vähän itsestänne, että kuka olet? No, se tuli jo selville, mutta mitä teet ja miksi olet täällä? Mä oon tosiaan Sara Soinne, moikka vaan kaikille. Ja ne, jotka on Vetocastin matkassa ollut vähän pidempään, niin olin myös läsnä vahvasti ensimmäisellä tuotantokaudella. Ja tää on tämmöinen pieni comeback tänne Vetocastin maailmaan. Tällä hetkellä työskentelen Hupsilla, joka on kestävän yrittäjyyden yksikkö. Toimii Tampereen ammattikorkeakoulussa sekä Tampereen yliopiston puolella. Ja mä oon siellä semmoisessa positiossa kuin growth hacker, mikä ei varmaan sano kauhean monelle hirveästi mitään. Mutta käytännössä se tarkoittaa sitä, että mun tärkein tehtävä on edistää Hupsin tunnettuutta tässä meidän opiskelijayhteisössä. Eli on vahvasti työskennellyt Hupsin brändin parissa ja järjestetään opiskelijatapahtumia, markkinoidaan niitä ja tehdään somekontsaa ja mitäs muuta. Sitten mä oon projektipäällikkönä sisältömarkkinointiprojektissa nimeltä Frame ja nyt ollaan ihan nollasta lähdetty tekemään meille työstää brändiä ja projekti on hyvin alkutekijöissä, mutta varmaan siitä syystä olenkin juuri tässä jaksossa vieraana, kun olen tosi paljon näiden asioiden kanssa pyöriskellyt. Kyllä. Mitäs Joonas? Koivumaa Joonas tosiaan, niin kuin tulikin selville. Ja yrittäjänä semmoisessa firmassa kuin Kasvukopla Oy, mutta käytännössä ehkä enemmän jopa tunnetaan siitä, että siipiveikoilla osittain markkinointia vedän omalla tavalla tai olen markkinoinnin tiimissä mukana, jos näin päin voisi sanoa. Ja vetoporukalle on käynyt joskus markkinoinnista porisemassa näitä noita ja ehkä sitten oma historia on kanssa tässä kohta 10 vuotta taaksepäin. Olin täällä Tamkilla opettajana vuoden verran ja sitä ennen opettajana muutenkin, niin me veikkaa, että jostakin sieltä olette sitten jäljitelleet minut tähän mukaan, mutta hyvin vahvasti markkinoinnin ja kasvun ja projektien maailmassa itsekin tulee oltua, että vähän mitä tarvitaan, niin sitten siihen sulaudutaan. Mutta semmoista oikeastaan ehkä tällä hetkellä. Tosi monipuolista. Mahtavaa, että olette päässeet meidän tänne puhumaan. No niin, nyt kun esittelyt on saatu alta pois, niin mennään fiilisrenki-kysymykseen. Ollaan otettu tähän kakkoskaudelle tämmöinen pieni twisti alkuun. Eli meillä tiimiopissa kysytään fiilisrenki-kysymys ja tänään meidän fiilisrenki-kysymys on, että mikä on oudoin ruokayhdistelmä, josta tykkäät? Hei apua. Mä en nyt tiedä, että mikä ehkä on siis niin kuin oikeasti oudoin. Varmaan jos saisin tovin pidempään miettiä tätä, niin tulisi jotain muutakin mieleen, mutta siis mä tykkään syödä suolakurkkuja smetanan kanssa. Ja opin tämän mun ystävältä Marialta, joka hänellä on juuria tuolla Venäjällä, niin siellä kuulemma aika monikin tykkää tästä makuyhdistelmästä. Mulla taas ehkä sitten, mistä toimistollakin nauretaan paljon, mutta mulla on käytännössä joka päivä lounaaksi syön puolukkaa ja maitorahkaa ja iltapalaksi kanssa. Eli mulla on pakastepuolukkaa, me sulatan sitä 200 grammaa, otan 200 grammaa maitorahkaa ja sekoitan keskenään ja siinä menee noin 2-3 kiloa puolukkaa viikossa. Etkö sä laita sokeria siihen? Ei semmoisia. Ai, on kyllä, no sit on tosi hapanta. On. Se lähti liikkeelle siitä, että olisi suomalainen tutkimus, missä puolukka oli erittäin terveellistä ja siitä sitten päädyin tähän, että samapa se on sitä syödä, kun on edullista ja terveellistä. Mä
mietin kanssa, että mitä ihmettä mä tähän sanon, mutta kyllä mä sanon kanssa suolakurkun, mutta sitten punaviinin kanssa. Valtteri, mitä? Kyllä. Hear me out. Tämä toimi siis yllättävän hyvin. Ja vaikka mä mietin täysin samaa silloin, kun mä kuulin tästä. Mun hyvä ystävä oli erässä baarissa töissä ja hän just sanoi, että testaappa tätä. Ja hyvän punaviinin kanssa, siis ei mikään niinku kyykkyviini. Niin toimi ihan siis sairaan hyvin. Että jos joskus ootte jossain, niin suosittelen testaamaan. Ja se pitää olla semmonen, ei semmonen viipalesuolakurkku, vaan semmonen oikeasti semmonen cocktailkurkku, mikä lie semmonen pienehkö, mitä esimerkiksi tapaksissa syödään. No just semmosia mä siihen smetanaan tippaan. Joo. Okei, siis tää on ensimmäistä kertaa mä kuulen jotain vastaavaa, mutta toisaalta uteliaisuus heräsi sen verran, että voisinpa vaikka kokeilla. Siisti. No mutta Joonas, sä oot tehnyt uraa jo monta vuotta, erilaisia töitä, mitä nyt linkkarista kerettiin stalkkaamaan. Mutta kerro vähän, että siis minkälaisia töitä niin kuin laajalti, että sanoit tossa siitä sun omasta yrityksestä, mikä se olikaan? Kasvukopla. Kasvukopla, joo, ja sitten just siipiveikkojen markkinoinnissa, niin mitä muuta? Ja sitten niin se opettajan työt kanssa. Niin. No siis me kokkelen summata sillä sopivan ihanan lyhyesti tämän, mutta mullahan oma ura alkoi silloin, me olin vielä opiskelijana itsekin tuolla Oulun yliopistossa kauppatieteitä opiskelin, niin me aloin sivutoimisena opettajana ammattikorkeakoulussa. Mä olin silloin 22-vuotias ja sekin oli enkkuryhmä itse asiassa, mitä me aloin opettaa. Ja mä ajattelin, että how hard can it be? Ja jokainen opiskelija siinä ryhmässä oli minua vanhempi. Niin kyllä se oli semmoinen aika hard can be. Mutta sieltä se oikeastaan mulla niinku opettajahommat alkoi ja sitten minustahan piti tulla tilintarkastaja, että me on niinku laskentatoimesta valmistunut ja tilintarkastaja oli miksi minun piti alkaa. Me lähdin sitten Tampereelle itse asiassa tulin 2011 liikkeenjohdon konsultiksi ja no elämä veti sitten takaisin yhtäkkiä pohjoiseen ja siellä me sitten opettajana aloin ja silloin itse asiassa aloin tiimivalmentajaksi. Meillä oli siellä semmoinen liikeakatemia ja se sitten valmentajuus veti siinä vaiheessa mukaan ja tuo tiimioppiminen oli sitten ja sitten yrittäjyyttä tosiaan valmennettiin ja sitten tarpeeksi monta vuotta kun sitä oli tehnyt, niin tuli sillä lailla, että kyllä mekin haluan tuon yrittäjyyden joskus kokea itsekin. Että se oli itsellä aina ollut haaveissa ja sitten me tiesin, että siitä hommasta me tykkään niin paljon, että minun on pakko lähteä kauas sitä paikasta, että me en vaan valu takaisin sinne töihin. Ja sitten me lopetin työt, sanoin itteni irti ja muutin Tampereelle takaisin. Ja no silloin sattumuksien summasta me kuitenkin pääsin sitten Pro Academille tähän Tampkiin vielä 2018 9 vuodeksi tiimivalmentamaan. Ja se oli semmoinen crème de la crème, koska me oltiin liikeakatemiassa aina otettu oppia Pro Academiasta. Niin sitten sitten me, että no minua jää harmittaa, jos minä tähän tulee. Niin me otin vielä vuoden siinä ja 2019 tammikuusta me sitten aloin yrittäjäksi. Vähän niin kuin tyhjän päälle sillä, että testataan nyt. Sanonko, että me annan 2 vuotta itselleni. Ja jos me ei siitä saa niin kuin elantoa, niin sitten meillä on tekee jotakin muuta taas. Ja meillä oli alussa semmoinen bisnesidea silloin 2019. Mulla kaverilla on poroja tuolla pohjoisessa, niin me aletaan myymään poroystäviä aasialaisille. Että he voivat seurata omia poroystäviä. Niillä on kato GPS-pannat, että tietää missä ne menee, niin siellä voit netistä seurata, missä sinun poroystävä menee ja sitten sä saat siltä säännöllisesti postikortin ja saat terveisiä ja kuvia, että täällä on sinun poroystäväsi syömässä jäkälää ja nauttimassa elämästä. Ja no sitten aika nopsaa se, minusta oli ideana hyvä ja se olisi varmaan covidin aika ollut kova, mutta nopea tuli itsellekin ymmärrys siitä, että hei, että me niinku Tampereelta voi näitä kuvia niistä poroista sillä metikossa ottaa tai tunturissa, että olisi pitänyt muuttaa Kilpisjärvelle tai sinne pohjoissa ja sitten että no ehkä se on taas sitten vähän liikaa. Ja sitten että
minä olen aina tykännyt niin auttaa ihmisiä ja muita. Ja sitten mä ajattelin, että no ehkä se olisi minun sitten business, että omalla osaamisella pyrin auttamaan niin kuin muita yrityksiä. Että ei se osaaminen on mitä on, mutta kyllä niin kuin tarvetta todennäköisesti jollakin voisi sille olla. Ja sieltä se oikeastaan sitten lähti menemään, että niin kuin pikkuhiljaa purkautui ja sillä tiellä ollaan vielä ja ehkä se siipiveikoista sitten kysellään myöhemmin lisää, jota jätetään tämä tarina tähän, mutta 7 vuotta periaatteessa tavalla tai toisella oltu mukana. Aika nopeasti sä oot lipunut niin kuin sinne asiantuntijuuteen, tai jos sä oot jo 22-vuotiaana ollut opettaja. Se ehkä on tuo oma ajatusmaailma, että eihän se nyt niin vaikea voi olla. Ja sitten aina välillä, kun tarpeeksi monta kertaa sen kiveen juoksee, niin sitten sitä ymmärtää, että se on niinku liian vaikea itselle. Tai sitten se menet siitä kiveestä jotenkin yli. Niin. Että luovuttaa tai pääsee eteenpäin. Eikö se yrittäjyys niinku pelottanut sua ollenkaan? No ei oikeastaan. Että mulla on ehkä se, että minä ajattelen asiat niin pitkällä aikavälillä ehkä niinku normaalia pitempään. Mutta minä niinku tein varmaan 2 vuotta ennen kuin minä aloin yrittäjäksi päätöksen, että minä haluan alkaa yrittäjäksi. Sitten meillä on miettinyt, että mitä se vaatii multa. Miettinyt, että kustannukset ainakin pitää olla niin minimissään. Että me meni niin syvälle, että mulla ei ollut Spotifyta eikä Netflixiä. Me säästin kaikesta. Ja sitten me saan semmoisen niin pesämunan, jolla elää todella niukasti 2 vuotta, vaikka ei tuli seuraakaan yrittäjyydestä. Niin sitten me tiesin, että no hei, että mulla on niin 8 vuodeksi mulla on niin perus tämmöinen, että me selviään 2 vuotta. niin sitten kun se ajatteleekin 5 vuoden aikajaksolla, niin sitten se jotenkin oli aivan hanskattavissa. Ja mindsetti on ollut kohdillaan selvästi. Ei kohdillaan, mutta aivot toimii ouvolla tavalla. Spotify-premiumitkin pois, niin siinä on kyllä kovaa nyt on kyllä dedication oikeasti. Jos johonkin ryhtyy kovaa, niin sitten niin motivaatio kun pysyy, niin ai että. Niin, että tehdään sitten kunnolla. Kyllä. Sanoit tuossa Joonas, että sä olit just Pro Akatemialla sen vuoden, niin millaista se oli valmentaa just sitä englanninkielistä tiimiä ja millaista se tiimioppiminen siellä sitten oli? Mitkä fiilikset ja niin sanotusti muistot jäi siitä? No jos me lähden liikkeelle ihan siitä, että silloin kun me opettajana aloin, niin 22-vuotiaana, niin silloin kun en ollut asiantuntija, olin lukenut teoriaa jonkun verran joistakin asioista, niin silloin me ajattelin, että auktoriteetti saavutetaan sillä, että puhutaan lujaa siellä eessä, ja kun joku alkaa puhumaan, niin se puhut vielä lujempaa. Että siellä oli legenda, että alakertaan kuului, kun me pidin luentoa ylhäällä. Mutta se oli se minun keino oikeasti siinä. Ja sitten vähän niin kuin yleisestikin tässä, että miehän niin kuin tykkään kyllä puhua. Ja sitten niin kuin opettajallehan on mukava tällä sanoa yleistää asioita, mutta kyllä se yleisesti näin, että opettaja nyt pystyy puhumaan aika paljon ja tykkää kohta puhua aika paljon. Ja se kulttuurimuutos, mikä tuli sitten siinä tiimivalmentamisen ja tiimioppimisen mukana, oli nimenomaan tämä dialogi, mitä tässäkin puhuttiin, että sitten niinkö me menenkin sieltä luokan edestä sinne osaksi sitä dialogirinkiä. Ja sitten lopulta se oli parhaimpia oli niitä, että meillä saattoi olla niinkö 4 tunnin tämmöinen dialogipaja. Ja me sain istua hiljaa ja kuunnella, kun kaikki muut puhuu. Niin se oli jotenkin, se on ollut semmoinen niinkö matka, mitä huomaa, että on jopa vaikuttanut itteeni persoonana. Että me tykkään tosi paljon istua hiljaa ja kuunnella. Koska sitten kun me aukaisen suun, niin sitten se on tämmöistä. Että niin asiaa tulee, vaikka asiaa ei tarvitsisi niin paljon sanoa, mutta tykkään kertoa pitkän kautta asioita. Niin se ehkä on niin kuin se tiimioppimisessa tai tiimivalmentajuudessa ja sitten tiimioppimisessa totta kai ne dialogit sitten. Ja sitten kun yhdessä mennään näihin projekteihin ja onnistutaan tai epäonnistutaan ja sitten sitä puretaan siellä dialogissa ja en tiedä, käytettekö te vaikka Motorola-mallia? Kyllä käytetään. No niin, meillä on myös Siipiveikolla Motorola-malli käytössä. Ai että mahtavaa, se on jossain käytössä, mahtavaa.
Meillä on Dialogi, Dimantti ja Motorola-malli siippareilla just sen takia, että ne on minusta aivan mahtavia työkaluja, mitä useamman yrityksen pitäisi oikeasti projekteissa käyttää. Ja se ehkä siitä päästään sitten siihen englannisenkieliseen tiimiin, joka oli silloin ensimmäinen Jumple. Olikohan se Jumple? Hei, jos kuuntelette, niin pahoittelen, jos en muista nimeä, mutta joo, se oli hieno kokemus kanssa. Mulla oli se ensimmäinen opiskelijaporukka silloin aikoina oli englanninkielinen, Jumple oli englanninkielinen ja kyllä se semmoinen ehkä niinku suurin, mikä itsellä siitä sitten niinku huomasi verrattuna suomenkielisen tiimeihin, mitä aiemmin on ollut, että kun tulee 10-15 hengen porukka täysin erilaisista kulttuurillisista taustoista yhteen, niin sitten me ollaan yhtäkkiä keskustelemassa siitä, että Jenkeissä dialogi tarkoittaakin sitä, että pikkusen puhutaan toisten päälle ja heitellään sinne tänne tuonne ja sitten mutta Pro Academialla meillä kyllä tämä dialogi tarkoittaa sitä, että niinku kuunnellaan toista ja kunnioitetaan sitä keskustelua. Ja sitten me päästiin kyllä yhteisymmärrykseen siinä, että se on sitten Pro Academian dialogi se mutta tuommoisia siellä huomasi ja sitten ehkä huomasi, että osalla joiden tausta on taas erilainen, niin niillä oli tosi vahva niin business-fokus, mikä on varmaan niin sama kyllä täälläkin, mutta se minusta tuntuu, että se olisi niin poikkeuksellisen vahva. Ja osa taas sitten halusi ehkä rakentaa enemmän ajan kanssa sen tiimin kautta. Niin kyllä me sanoin, että semmoinen kulttuuri ja taustat siellä niin tai suomenkielisessä tiimissä, joka on samasta kulttuurillisesta ympäristössä välillä osuu yhteen, niin sitten kun ottaa isomman maailman mittakaavan, niin kyllä ne aika tulista aina välillä oli. Oli hienoa kuunnella niitä keskusteluja ja ehkä aina mitä toivoa, että kun se oli ensimmäinen vuosi, niin meillä taisi olla puolen vuoden vai vuoden stintti. Ja se on ehkä aika, missä tiimi ei välttämättä ihan timantiksi saakka pääse. Että tosi mukava lämmöllä muistelen sitä kokemusta. Tosi hauskaa. Tämä on meillä itse asiassa yhdistävä tekijä jännästi, koska mulla on nyt Hupsilla ollut mun työtiimi on myös monikansallinen. Mä oon ainoa niin sanotusti suomalainen meidän tiimissä, eli työkielenä on englanti ja kaikki tulevat eri maista ja siinä kyllä korostuu ihan eri tavalla se, että on erilaisia käsityksiä, erilaisia tapoja toimia ja niin kuin aikamääreetkin voi olla hyvin, hyvin erilaiset. Että me suomalaiset ollaan aika tunnollisia ja tarkkoja vaikka kellonajoista, niin tämmöisiä asioita ehkä noussut sieltä esille. Mutta äärimmäisen opettavaisia kokemuksia nämä, että pääsee työskentelemään erilaisten ihmisten kanssa kyllä. Voidaan siirtyä nyt hiljalleen tähän päivän porkkanaan, eli tähän brändäykseen ja markkinointiin, mutta mä kysyn ihan ekaksi henkilöbrändäyksestä, ehkä vähän molemmilta, että ootteko opiskellut henkilöbrändäystä ja ootteko kuinka tehnyt sitä, jos ootte tehnyt? Mä oon käynyt yhden opintopisteen henkilöbrändäyskurssin, mikä oli ihan hyvä semmonen ainakin pintapuolinen sukellus aiheeseen. Ja sit mä oon käynyt ihan niin kuin brändistä semmoisen laajemman kurssikokonaisuuden kyllä, joka niin kuin koskettaa sitä aihealuetta ehkä ainakin epäsuorasti. Että tiedän jonkin verran, mistä on kyse ja hahmotan, että millaisista asioista henkilöbrändi koostuu tyyppisesti. Mutta mä veikkaan, että Joonaksella saattaa olla tästä enemmän matskuu. No, muistikirja esille äkkiä. Joo. No, voin sanoa, että ei välttämättä kyllä mullakaan ole enempää matskua, että minusta piti tulla se tilintarkastaja, niin mä oon opiskellut markkinointia yhteensä 5 opintopistettä elämäni aikana. Et sitten, mutta kirjoja totta kai lukenut paljon, sisältöjä kuunnellut paljon. Henkilöbrändäyksestä ehkä itsellä semmoinen, että no jossakin välissä tietenkin silloin kun yrittäjäksi alkoi, niin sitä miettii enemmän, että millä tavalla lähtee sitä itseä brändäämään, mutta
nytkö sitten on pidempään tuossa ollut, niin mä ajattelen senkin niin sillä sisällön kannalta samalla tavalla kuin ajattelen tuon meidänkin jutun, että esimerkiksi linkkarissa tulee aika paljon tai satunnaisesti ainakin kirjoiteltua, mutta mä mietin sitä, että semmoista sisältöä, mitä itse tykkäisi siellä katsoa. Enkä mie hirveän paljon mieti, että no minkälaisen mielikuvan tämä minusta antaa, koska se niin. Ehkä pitäisi miettiä enemmän, jos sitä haluaisi myydä vaikka valmennuksia tai vastaavia tai sillä lailla, että niin haluaisi tietynlaisen brändin itsestä rakentaa, mutta mä ajattelin, että no tämmöinen minä on, tämmöiset asiat minua kiinnostaa, ajattelen, että mä voisi kiinnostaa jotakin muutakin, tykkään kirjoittaa, tykkään tuottaa sisältöä, niin sitten sinne menee ja emme oikein osaa sanoa, että minkälainen henkilöbrändi sitä itsellä on. Mites teillä, onko teillä niinkö, näettekö te, että osaatteko sanoa minkälaiset henkilöbrändit teillä on? En, tälleen suoraan sanottuna. Mähän on siis vasta ensimmäisen vuoden opiskelija ja olen siis käynyt sen yhden opintopisteen henkilöbrändäyskurssin HUBSilta, mutta sieltäkin jotenkin jäi eniten mieleen se, että se brändi on just oman näköinen, että tekee sitä, mistä itse tykkää ja just omia semmoisia vahvuuksia nostaa esille, että se sitten muovautuu siinä vähän niin kuin tekemisen lomassa. Toki siinä kurssilla käytiin niin kuin mahdollisia niin kuin fontteja, että millä fontilla sä kirjoitat vaikka jotain kanvaa tai jotain ja sitten brändin värejä tai jotain tällaisia, mutta ne ehkä sivuaa jotenkin enemmän semmoista niin kuin yrityksen tai tuotteen brändäystä enemmän. Jotenkin itse näen, että se henkilöbrändäyksen osa siinä niin kuin fonteissa tai jossain värimaailmassa on häilyvä. Joku sitä varmasti tekee, joo. Mutta sitten kun puhutaan ihmisistä, niin ihminenhän tekee sitä, mitä se itse tykkää, mitä hän itse osaa parhaiten, niin se on ainakin oma fiilis siitä. Toki opettavainen kurssi ja tälleen sai nyt puolipakolla sen linkkarin tehtyä valmiiksi, jee, mutta avarsi kyllä sitten ajatuksia kanssa. Mutta ei ole henkilöbrändejä itsellä vielä. Niin vielä, niin, no, ehkä tulee. Tässä nyt on vielä hetki valmistumiseen. Että Joonas on kyllä siitä oikeassa, että tietyillä aloilla se on ehkä perustellumpaa luoda henkilöbrändi. Jos vaikka myyt valmennuksia, olet asiantuntijavalmentaja, niin hyvinkin perusteltua luoda vahva henkilöbrändi. Ja silleen niin kuin ehkä kannustaisin ihmisiä enemmän siihen brändäykseen tai itsensä brändäykseen, koska jos miettii vaikka tällaista tilannetta, että haet työpaikkaa, jota hakee sun lisäksi muutama kymmen muuta ihmistä. Ja siitä otannasta 2 ihmisellä, josta sä oot ehkä se toinen, niin on luotu vahva henkilöbrändi. Niin kyllä se vaan on semmoinen asia, että sillä voi erottua kyllä edukseen siellä työnhaussa. Ja varsinkin nyt, kun kaikki varmasti tietää, että on vähän kovemmat, hankalammat ajat, mitä tulee siihen, että työpaikkoja ei ole yhtä paljon tarjolla, kun on hakijoita, niin sillä ajatuksella mä oon ehkä lähtenyt myymään sitä kurssia eteenpäin, että kannattaa harkita sitä. Siinä on ehkä vähän semmoinen pieni harhaluulo, että se on jotenkin hirveän egoistista luoda itsestään henkilöbrändi, mutta jos sitä miettii ihan tolleen loogisesti, niin se voi olla hyvinkin järkevää. Mutta ei ole tosiaan itselläkään vielä henkilöbrändiä, mutta se on niin paljon enemmänkin kuin ne fontit ja värit, kun tosi monella on ehkä semmoinen harhaluulo, että se on vaan sitä visuaalista puolta, henkilöbrändi ja brändit ylipäätään, niin sehän koostuu ihan kaikesta, jokaisesta kohtaamisesta ihmisten kanssa ja vaikka niin kuin tässäkin, kun me keskustellaan tässä meidän ihanassa dialogiringissä, niin me luodaan jo omalta osaltamme meidän henkilöbrändiä. Tuo on aika silleen, niin kuin pysäyttävä ajatus, että jokainen viestinnällinen tilanne on osa sitä. Ja kyllähän tuolla yritysmaailmassa, jos vaikka ravintoloita miettii ja muutenkin Suomenkin laajuisesti, niin kyllähän moni niinkö firma niinkö brändäytyy yhdeksi henkilöksi tai yksi henkilöbrändi on yksi firma. Että
Et siellä on on keulahahmo eri firmoille. Varmaan jokaiselle tulee mieleen näitä. Sinä? Esimerkiksi. Mie sanoisi itseäni. Me missään nimessä sanoisi itseäni, koska sitä me kokkelen välttää. Mutta Mä sanoin sen, niin sun ei tarvinnut. eikä siis sitä, että me en haluaisi olla semmoinen, mutta siis miettii vaikka JJ's PPQ. Sehän on Jari Jukka. Miettii Naughty Burgeri. Siellä oli Herlevi Aakseli. Sitten samalla tavalla Neliöt liikkuu. Siellä on niinku omat ja sitten on tosi paljon tämmöisiä isojakin firmoja, joissa on ikään kuin yksi henkilö, joka samalla tavalla niinku on se firma kanssa. Se on ihan tutkittu juttu, että kasvot vaan myy enemmän kuin se, että firma olisi täysin kasvoton ja kuvattaisi vaan lyhyt videoita niistä itse tuotteista, niin se ei ole kauhean kiinnostavaa loppupeleissä. Että ymmärrän hyvin sen, että miksi on valikoitunut kasvot siihen niin kuin markkinoinnin, voisiko sanoa, että keinoksi. Ja tästä nyt päästään aasinsiltana siihen markkinointiin. Joonas ei välttämättä ole siippareiden kasvu, mutta olet siippareiden ääni. Sen nyt sanon itse, koska TikTok-kansa on sitä mieltä. Sen verran siellä on tullut For You-pageilla vastaan. Mutta miten sä oot päätynyt sinne niin kuin markkinointiin? Ja onko se markkinointipäällikkö sun virallinen titteli siellä vai mikä? No, minä käytän itse nykyään markkinointihessu. Tää on hyvä. Sitten linkkarissa mulla taitaa lukea markkinointijohtaja, kasvujohtaja. Ja niin kuin nettisivuillakin tuolla, mutta kyllähän se on, vaikka mekin periaatteessa iso firma ollaan, niin ollaan me sen verran pieni, että me näen, että meillä on hyvin tiimivetoinen, että me on osa sitä tiimiä ja me on markkinointihessuna lähtökohtaisesti siinä tiimissä. Ja miten on sinne päätynyt, niin se lähti vähän sitä yrittäjyysjutusta just, että me huomasin, että siipiveikoilla ei hirveän paljon markkinointia tehty. Tosi pitkät perinteet tässä alueella, tosi pitkät perinteet Tampereella. Vahva brändi, mutta sitten kukaan ei ollut koskaan määritelty, mikä on siipiveikot brändinä. Niin me lähdettiin siitä määrittelystä ja sitten se vaan niin kuin vähän lumipalloefektinä minä vaan sinne sitten ajauduin syvemmälle ja syvemmälle. Ja sitten miksi minusta tuli ehkä se ääni, oli se, että mehän ollaan isä-tytär-duon omistama yritys ja heistä ei kumpikaan halunnut olla ikään kuin sitten taas somessa se kasvot tai sillä, että lähteä henkilöbrändin kautta rakentamaan sitä. Ja sitten taas me ajateltiin sillä, että no miehän välillä näyn niissä videoissa, mutta onneksi kukaan ei yleensä tunnista missään, mutta mie taas ajattelin sen sillä, että meillä on se ruoka ja tuote siinä keskiössä, mutta joku jatkuva elementti siellä on taustalla ja siitä on tullut sitten minun ääni ehkä se kuitenkin. Ja sillä lailla, että jos me ajattelin, että jos minusta joskus aika jättää, niin nykyään tekoäly voi tehdä jatkuvasti Joonas-videoita sitten hamaan tappiin saakka, koska ääntä on niin paljon maailmalla, että sitähän pystyy tästäkin podcastista vaan tuottamaan. Aika hullua, mihin tämä maailma on mennyt. Se on kyllä, olen tiedostanut tämän asian, mutta nyt sitten taas kun sanoit ton, niin kyllä ääni elää niin kuin loputtomasti valitettavasti. Mutta joo, kyllä siis siinä ollaan onnistuttu, niin kuin te olette onnistunut kasvattaa niin kuin näkyvyyttä, erityisesti TikTokissa just, että ja se brändäyksen merkitys sitten just, että se ruoka keskiössä ja sitten toi niin kuin ääni, niin kuin narratiivinen puoli siinä, niin se on vedonnut vissiin ihmisiin. Oliko niin kuin jotenkin hankala löytää sellaista sopivaa vibaa siihen teidän niin kuin markkinointiin, mitä teitte? No, ehkä osittain joo, että mehän lähdettiin siis sillä lailla, että me Instagramiakin lähdettiin tekemään. Mehän lähdettiin totta kai niinku kuvien kautta tekemään sitä. Ei meillä niinku alussa ollut videoita. Meillä oli se brändi, sitten meillä oli verkkosivut, mitkä kehitettiin ja sitten meillä oli kuvia lähdettiin tekemään. Ja kyllä se oikeastaan 2022, vähän reilu 4 vuotta sitten alettiin tekemään ensimmäiset lyhyt videot, niin sieltä se ehkä sitten lähti ja
meilläkin on ollut se tapa, että testataan asioita, niin kuin kasvuhakkerointimentaliteetti ja semmoinen niin kuin lean startup-mentaliteetti, että testataan asioita ja välillä onnistutaan ja välillä epäonnistutaan ja sitten ne videot lähti menemään hyvin. Alussahan siellä oli suosituin kommentti toisessa videossa oli muistaakseni etikkaista paskaa ja 200 tykkäystä. Ja sitten se oli aika semmoinen niinku ehkä jopa trollipesäke se meidän kommenttikenttä siellä välillä. Ja ei siinä mitään sitten. Miekin on pyrkinyt sitten siihen, että me vastailen niihin mahdollisimman monen. Sitten jos on tosi semmoisia niin taas semmoisia trollikommentteja tai semmoisia, mihinkä ei tarvitse vastata, niin niihin minä vastaan, mutta minä vastaan kaikkiin muihin. Niin sitten se on niinku siitä minusta se yhteisökin kehittynyt ja se on tosi mukava olla siellä niinku mukana siinä. Ja en tiedä, sieltä se on vaan sitten pikkuhiljaa niinku lähtenyt. Ja minkä takia tehtiin ensimmäiset lyhyt videot oli se, että meillä oli niin pieni markkinointibudjetti, että minä en pystynyt käyttämään vaikuttajia niin paljon kuin minä halusin. Sitten mä ajattelin, että eikö siipiveikot voisi olla vaikuttaja. How hard can it be? Ja sitten, siitä se sitten lähti. Sekin on yksi keino, että käyttää ihan tämmöisiä tavallisia talliaisia, kun me ollaan niin samaistuttavia. et niinku ole sinäkin yksi meistä tyyppisesti. Että aina sitä vaikuttajamarkkinointia ei edes tarvita välttämättä, mutta mä jäin miettimään sitä, että mitä sä vastasit siihen kommenttiin, että vastasitko sä, että helvetin hyvää etikkaista paskaa vai mitä sä sanoit? No ei siis, alussa niitä oli ihan super paljon oikeasti. Niin minä vaan vastasin, että se on ihan totta. Siis faktahan on. Meidän kastikkeet oli ainakin silloin suuri osa, tai nykyäänkin suuri osa on etikkaisia. Ja B, osa rakastaa niitä, osa vihaa niitä. Eikä sekin ole ihan ihan ok. Ja sitten me on vastannut, että onneksi löytyy markkinoilta paljon vaihtoehtoja, jotka ei taas sitten ole etikkaisia. Että varmasti löytyy sopiva sullekin. Koska eihän se ole mahdollista, että 100% ihmisistä rakastaa etikkaisia kastikkeita. Se on makuasia. Makuasiasta ei voi kiistellä. Että jotkut tykkää, jotkut ei. Kaikkia ei voi miellyttää. Niin ja sit pitää sitten trollata sen takia, kun minä nyt tykkää. Paha mieli. Ei ne ollut. Ne on ollut ihan mukavia. Ei niitä, kyllä niitä nykyäänkin tulee. Olen tehnyt videoitakin, että miksi siipiveikkojen kastike on niin etikkaista. No, ehkä nähnyt tätä. Vähän pitää ottaa tuosta niinku trollistakin ja niinku nousta sen päälle. Siinä on, se vetoo ainakin muuhun. TikTok-markkinoinnissa tuosta puhuttiin jo. Mikä siellä on sitten haastavaa tai helppoa ja mitä ajatuksia siitä sitten on herännyt? Tähän voidaan pikkasen rinnastaa myös esimerkiksi nuo Instagram-reelsit. No, ehkä itse jos miettii sitä, että mikä siellä voi olla haastavaa on se, että kun sitä lähdetään tekemään, niin jos se aikajana ei ole tarpeeksi pitkä, jos sä testaat sitä vaikka 2 viikkoa tai kuukauden ja toteat, että ei tämä vaan meillä toimi ja heitä pois, niin se ehkä on monelle haastavaa se, että pitääkin ottaa vaikka puoli vuotta. Sanoit, että puolessa vuodessa miten 20 tai 30 videota ajan ne kaikkiin kanaviin. Mehän ajetaan TikTokiin, IGC, YouTubeen ja Facebookiin samat videot. Ja sitten osa videoista toimii tietyssä kanavassa todella hyvin, osa toimii tietyssä kanavassa todella hyvin ja voi olla, että joku ei toimi missään. Ja sitten kun sitä tarpeeksi kauan tekee, niin sitten sieltä alkaa näkymään niitä, että minkä tyyliset toimii hyvin ja mitkä ei toimi hyvin. Ja sitten ehkä toinen, tämä on mielipide ja saattaa olla täysin väärä tai oikea. No todennäköisesti väärä, mutta sanon sen silti. Mehän ei ole oikeastaan koskaan lähdetty sitten tuommoisiin trendeihin mukaan taas. Että on trendaavia videoita tai trendaavia juttuja. Niin minä olen itse sen jotenkin ajatellut sillä, että jos on samassa trendissä mukana 100 muuta firmaa vaikka, niin millä tavalla siihen erottaudut niistä 100 muusta. Ja sitten joku selaa sen videon, niin ei se välttämättä
tai itse on kokenut sillä lailla, että se ei välttämättä ole brändiä kasvattava video itsessä. En tiedä, minkälaisia mietteitä teillä on tuommoisesta, niin kuin, että... Mä luulen, että ihan yleisellä tasolla nyt eletään semmoisessa maailmassa, että on hyvin haastavaa erottautua massasta. Sitä sisältöä tuutataan sinne eetteriin niin hirveällä tahdilla ja tekoäly osaltaan on nopeuttanut tätä kehitystä tähän pisteeseen, missä se on nyt. Että tosi, jos miettii ihan itse kuluttajana, kun scrollaa noita videoita, niin aika nopeasti, niin kun jos siinä on huono huukki tai se ei ensimmäisen 5 sekunnin kohdalla niin kun ei tapahdu sitä, että se herättää kiinnostusta, niin siitä scrollaa jo ohi. Et ihmisten niin kuin tämmöinen huomion keskittämiskyky vai miksikä sitä voi kutsua, niin se on äärimmäisen lyhyt. Et se kiinnostus pitää herättää 5 ensimmäisen sekunnin kohdalla niin kuin oikeasti. Tai sitten se video on suoraan sanottuna paska. Ja siinä pitää pystyä tulkitsemaan sitä analytiikkaa. Niin kuin se on semmoista jatkuvaa niin kuin tavallaan niiden erehdysten kautta sitten toiminnan korjaamista. Tai mitä nyt pyydystin tuosta Joonaksen puheenvuorosta. Eli pitää osata tarkastella analytiikkatyökaluja ja katsoa, että mikä toimii ja mikä ei. Ja niin kuin niiden, siis mikä on tosi mielenkiintoista, niin niiden käyrien kautta niin saa hyvin, hyvin paljon informaatiota siitä, että mikä sen videon, että toimiiko se ylipäätään, mutta mikä kohta siitä toimii. Joskus voi olla niin, että videon rakenne ei vaikka toimi. Senkin pystyy näkemään siitä käyrästä. Mä kävin yhden meidän workshopin tässä ihan hiljattain, niin opin tällaisen sieltä. Ja oli kyllä tosi mielenkiintoista. Ja ehkä tuohon vielä nappaan sen verran, että just sisällöstä, niin yrityksellä on tärkeää, että sisältö toimii nimenomaan sen yrityksen omalle kohderyhmälle. Että se, että saa maksimaalisen määrän näyttöjä, ei välttämättä ole oikeasti hyvä mittari edes. Vaan jos sulla on todella itse markkina, vaikka 2000 ihmistä, jotka voi ostaa sinun palveluja, niin et sä todennäköisesti halua 300 000 näyttökertaa, vaan sieltä haluat tavoittaa mahdollisimman moni niistä 2000 ihmistä näkee sen sinun sisällä. Erittäin hyvä pointti, koska ne näyttökerrat ei välttämättä tuo esimerkiksi ostajia. Se on vaan sitä näkyvyyttä. Et se riippuu ihan siitä, että mikä se tavoite on, että mitä mittareita tarkastellaan. Todella hyviä pointteja kyllä ja just tämä keskustelu on tosi tärkeää, koska meillä Vetossa just markkinointi on aika keskiössä näissä projekteissa, mitä tehdään vaikka ulkoisille toimeksiantajille. Niin onko vielä jotain viimeisiä tärppejä kautta motivaatiopuhetta veto-opiskelijalle markkinoinnin suhteen? On muutamia kirjoja, mitkä minusta pitäisi niin nykyajan markkinoijan lukea ja mitkä itselläkin on toiminut niin siellä oman tekemisen taustalla. Niin kuin sanoin, minä olen opiskellut 5 opintopistettä markkinointia. Minä en oikeasti ymmärrä yhtään, mikä niin kuin, miten asioita pitäisi tehdä, mutta mitä se on sitä tilintarkastuksesta ja laskentatoimen opiskelu, niin ne numerot on minun ystäviä. Niitä minä ymmärrän, että miten ne käyrät menee ja miten ne numerot menee ja niiden osalta korjaa, mutta siihen liittyy ehkä minusta hyvä kirja, mistä sekin puhuit, on tuo Hacking Growth, eli semmoinen Sean Elliksen ja hitto, en muista sitä toista kirjailijaa, mutta varmaan sillä löydät. Se on nimenomaan kasvuhakkeroinnista, se on jo 17 tullut ulos, mutta minusta siinä on niinku se kasvuhakkeroinnin ydin, että pienillä jutuilla, kun sinä testaat asioita, niin sitten niinku näet, mikä toimii, mitä sitten välttämättä pystyy niinku itse selittämään, että minkä takia tämän napin pitää olla punainen eikä sininen, että se toimii paremmin. Sitten toinen, mikä mulla taas sisällössä on niinku, todella vahvasti pohjalla on semmoinen kuin tuo Creative Curve, eli luova käyrä. Siinä se on taas, en tiedä kuinka suosittu kirja se on, mutta se on ehkä semmoinen, joka on puhutellut itselle eniten kuitenkin. Siinä on lähtökohtaisena ideana on se, että kun sinä tuotat sisältöä, niin sulla on puolet siitä tuttua ja puolet siitä jotakin uutta. Että
siinä on syynsä, minkä takia jokainen elokuva menee lähtökohtaisesti samalla tavalla draaman kaarellisesti. Se on aina lähtee nouseen, sitten laskee ja sitten lopussa onkin onnellinen loppu. Joka ikinen jouluelokuva, minkä sä katot, sä tiedät, miten se tulee päättymään. Ja silti sä katot sen. Mutta siinä on se sama idea ja sama, mikä on miettinyt esimerkiksi niin kuin meidän videoissa, on se ääni, on se tuttu elementti siellä. Että siinä on aina se ääni periaatteessa siellä taustalla, mutta sitten se vaihtuu se, niin kuin se puolet siitä, mitä se ääni on jonkun muun kanssa. Niin siinä on ehkä kaksi, mitä itse kyllä niin kuin markkinoinnin näkökannalta sanoisin, että kannattaa lukea. Ne on aika kevyitä opuksia ja todella käytännönläheisiä molemmat. Ja muuten ehkä markkinoinnissa siis testatkaa paljon ja sitten kattokaa mikä toimii. Että se mikä toimii meille, mikä toimii teille, ei välttämättä toimikaan enää teille. Että se vaan löytää sen oman juttunsa ja sitten kaikkea pitää testata ja välillä epäonnistutaan ja välillä onnistutaan. Ja kun onnistutaan, niin mietitään, että miksi onnistuttiin ja miksi toisaalta epäonnistuttiin. Ehkä lisäisin tähän, että semmoinen tietynlainen strategisuus sinne pohjalle. Sisällön tuotanto helposti vaikuttaa ulospäin siltä, että sä vaan heittelet sinne satunnaisessa järjestyksessä videoita. Mutta uskaltaisin väittää, että aika moni sisällöntuottaja on tehnyt jonkinlaisen toimintastrategian ja mallin sinne pohjalle, jonka siihen perustalle lähdetään sitten niin kuin rakentaa sitä sisältöä. Ja siihen liittyy ihan semmoisia asioita kuin esimerkiksi julkaisukalenterin luominen. Hahmotellaan, että millaisia sisältöjä sinne tulee. Onko siinä joku, niin kuin Joonas mainitsit, niin kuin semmoinen yhdistävä tekijä tai elementti, joka on tunnistettava sille brändille. Se voi olla ääni tai logo tai vähän sitä sun tätä, mutta mistä elementeistä se koostuu, se tunnistettavuus niille videoille. Että siinä säilyy semmoinen tietynlainen johdonmukaisuus. Ja sillä on merkitystä, milloin se video sinne postataan. Sitten kun on jonkin verran tehnyt jo julkaisuja, niin pystytään tarkastelemaan, että milloin vaikka sen oman kohderyhmän aktiivisen aika on siellä somessa. Niin silloin kannattaa ehkä postata se video. Ja tommosia asioita, millä pystyy sitten maksimoimaan sitä vaikkapa näkyvyyttä ja tämmöisiä asioita. Että moni niin kuin ehkä siitä oikaisee tai voi olla, että ei ole tietotaitoa tai käsitystä siitä, miten paljon tommoset näennäiset pikkujutut voi vaikuttaa siihen, että kuinka paljon siitä sisällöstä saa irti. Sen vielä sanoa, että yleensä missä tahansa elämän osa-alueessa tai muussa, kuten myös markkinoinnissa, niin eniten jää harmittaa ne asiat, mitä ei kokeile. Että jos sulla on joku idea mielessä, sitten sieltä, että no ei tämä välttämättä toimi. No, sitten jos sä testaat sen, sulla on mahdollisuus testaa, niin testaa. Ja jos se ei toimi, niin ei hätää. Se ei tuhoa sinun ammattitaitoa tai ihmisille ei tule kuvaa, että onpa paskamarkkinoija, kun ei tuommoista tekee. Koska jos ei sitten jätät sen testaamatta, niin se voi olla, että olisi ollut sinun paras idea koskaan. Hyvä. No hiljalleen voidaan ruveta niputtaan, mutta vielä kysäsen, että millaisena te molemmat näette ton tulevaisuuden markkinoinnin? Ja täällä oli ajatuksena myös kysyä, että voiko noita trendejä ennustaa? Tämä on tosi hauskaa, että sä kysyt tämän kysymyksen, koska just tämä aamu mun projektitiimin kanssa aloitettiin päivä tarkastelemalla tämän vuoden trendejä. Me katsottiin semmoinen video. Ja siinä videossa lyhykäisyydessään kävi ilmi, että trendit muuttuu jatkuvasti. Eli ne on muuttunut jo tosi paljon vaikkapa viime vuodesta. Siihen ehkä nojaten niin sanoisin, että trendejä on hyvin vaikea ennustaa tai mihin suuntaan se tulee liikkumaan. Siinä pitää pysyä vaan ajan hermolla ja seurata luotettavia lähteitä. Me nyt katsottiin tämä HubSpotista, mitä pidän ihan semi-luotettavana lähteenä. Siellä on alan huippuammattilaiset jäppäämässä näillä videoilla, niin luotan siihen, että pitää kutinsa nämä trendit, mitä siellä listattiin. Mutta kyllä se tekoäly vaikuttaa siltä, että se on tullut jäädäkseen.
se ehkä, että mikä tekoälyn rooli tulee tulevaisuudessa olemaan, niin se on vähän kysymysmerkki. Koska nyt vaikuttaa siltä, että ihmiset niin kuin ehkä odotetusta poiketen, niin scrollaakin ohi tekoälyn tuottamasta sisällöstä. Ja semmoinen autenttisuuden merkitys on korostunut ihan eri tavalla. Et sen voisin ehkä nimetä semmoiseksi trendiksi, että tekoäly sanotaan, että se on niin kuin hyvä renki, mutta huono isäntä. Sitä voi käyttää struktuurin luomiseen ja semmoisena ideointivaiheen sparraajana, mutta en lähtisi suoraan luomaan tekoälyllä sisältöä. Et se ei välttämättä ole se, mikä toimii markkinoinnissa sitten optimaalisella tavalla. No samaa mieltä kyllä siitä, että varmaan se on todella vaikea ennustaa, mikä trendaa tulevaisuudessa tai mikä alusta tulee kasvamaan tulevaisuudessa. Vasta viime viikolla kysyttiin, että tiedätkö mikä on seuraava TikTokki. Että no, sitä on aika mahdoton sanoa oikeasti. Että sitten ne lähtee ja nykyään se lähtee vielä eksponentaalisesti sitten monesti kasvamaan. Mutta samaa mieltä me on kyllä siinä, että jos haluaa pelata varman päälle, niin pidetään sisällön aitona ja ehkä niinkö oli trendi tai mikä tahansa, niin kun miettii, että tuottaa semmoista sisältöä, mitä sinun kohderyhmä haluaa kuluttaa, niin se on jo superpitkällä. Että jos sinä tuotat sisältöä, mitä sinä haluat kertoa niille, että meidän tuote on näin hyvä ja näin hyvä, niin jos se sinun kohderyhmä ei halua kuluttaa sitä sisältöä, niin sitten se on ihan sama, mikä trendi siellä on menossa. Se on jo väärin, että tuottakaa sisältöä, mitä kohderyhmä haluaa kuluttaa, niin ottaa aallon harjalla vielä 2036. Niinkin pitkällä ruvettiin jo miettimään. No me ajattelin, että jos se on ollut aika monta kymmentä vuotta, niin ehkä se on tulevaisuudessa. Aletaan olemaan hiljalleen jakson loppupuolella, mutta kysyn vielä, onko tulevaisuuden suunnitelmia? Millaiset kummallakaan teistä? Nyt mennään ihan henkilökohtaisuuksiin. Kyllä. No jos sitä joskus vaikka valmistuisi, niin se nyt on numero 1. Valmistumiseen pyritään. Koita valmistua ennen mua. Joo. Se olisi ihan hyvä. Joo, maltilliset tavoitteet. Joo. Mutta toivottavasti jotain pääsisi touhuamaan markkinoinnin parissa. Että kyllä mä sinne nyt siihen suuntaan on lähtenyt vahvasti urautumaan. Mitäs Joons? No, minä en oikein tiedä. Me on kokeillut vaihtaa sen sillä lailla, että me nautiskelen mahdollisimman paljon tästä, että sitä me on naurannut, että silloin opettajana mulla oli vuodessa 12 viikkoa lommaa ja ensimmäisenä vuotena yrittäjänä mulla taisi olla 2 viikkoa sillä lailla, että mä olin osittain töissä. Ja silti niinkö joka ikinen aamu, no ei voi sanoa joka ikinen aamu, mutta siis 98% aamuista on sillä lailla, että on ihan super mukava lähteä töihin tai alkaa tekemään töitä. Niin se on minusta niinkö, me koen, että olen saavuttanut pisteen, missä työelämässä haluan olla. Ja sitten niinkö kokeilen nauttia sitä matkasta mahdollisimman paljon. Heti jos joku alkaa ressaamaan, niin sitten otetaan jalkaa pois kaasulta ja kokeillaan päästä takaisin nautiskelemaan. Kyllä tavoitteena on nautiskella myös seuraavat 20 vuotta. Tämä on ihana elämäasenne, mäkin haluan tän. Siis oikeasti mä mietin ihan samaa, että tuohon pyritään. Kyllä. Tuohon pisteeseen, missä Joonas olet, niin sä oot kyllä mun idoli. No sitten me on sanonut jotakin valheellista. No kai mäkin nyt nopeasti tähän tulevaisuuden suunnitelmat, ettei mene ihan yksipuoliseksi keskusteluksi. Niin valmistuminen olisi ihan kiva, mutta siihen on vielä aikaa enemmän kuin Sara sulla. Niin siksi just siksi mä just sanoin, että please valmistu ennen mua. Mutta niin, vähän tälleen eka vuoden opiskelijana haastava sanoa, että mihin suuntaan tää lähtee tää mun niinku ura ja tämmönen niinku korkeakoulutetun meininki, että aika näyttää.
Jos kysytään vuoden päästä multa tätä, niin voisin olla viisaampi. En tähän hätään osaa sanoa. Ja sekin on ihan täysin ok. No, onko siinä sitten vuoden päästä tässä vierailijapenkissä? Ja... Joo, ja mä siirryn tuohon. Joo, hyppää sieltä tähän. Ja... Sitten tässä on ensi vuoden uusi opiskelija. Piiri pyörii. Ihanaa, mahtavaa keskustelua ja ollut tosi hyviä pointteja tänään. Mä oon saanut tästä itse tosi paljon irti ja toivottavasti myös kuuntelijat on saanut tästä tosi paljon irti. Kevennyskysymys loppuun. Mikä on paras tippi? Ai siipiveikoilla. Ei vaan yleisesti. No mä mietin heti automaattisesti siipiveikkoja, koska mä rakastan sitä auran dippiä. Mä aina valkkaan sen. Se on ainoa oikea vastaus. Mä oon tää pahan ilman lintu tässä ja mä suorastaan vihaan aurajuustoa ja auradippiä. Älä nyt. Anteeksi. Se on ihan ok. Ei oo mulle. Mut se valkosipulidippi. Tai se aioli, mikä se siellä on, niin ai että. Onko se majoneesipohjainen vai kermaviilipohjainen? Mun mielestä se oli se kermaviilipohjainen. Ei, kun se oli se majopohjainen, koska mä muistan, mä kerran otin sen valkosipulikermaviili niin mä olin vaan silleen, että aioli, kyllä. Mut jos pitää joku kaupan dippi ottaa, niin sitten joku perus ranch tai joku sour cream onion, niin mä oon vähän tämmönen basic. Niin. Olemme keventäneet tunnelmaa ja puhuneet paljon asiaa. Minä haluan tässä vaiheessa kiittää todella paljon. Kiitos Joonas, kiitos Sara. Aivan loistavaa, että pääsitte tänne molemmat paikalle. Mä arvostan itse tätä tosi paljon ja varmasti myös kuuntelijat. Kiitos ja ihanaa, että kutsuitte mut tänne. On ollut ihan aidosti tosi hauskaa. Toivottavasti teillekin. Ollutkin todella iso kiitos kutsusta. Nämä on aina supermukavia oikeasti ja mielellään näissä käy ja mielellään käy täällä opiskelijoille puhumassa muutenkin noissa jutuissa. Että se on, silloin kun me opettajasta lähin pois, niin mietin, että niin paljon kuin aikaa vaan on, niin kaiken kyllä annan ammattikorkealle tai koululle, minkä pystyn. Ei muuta kuin kuulemisiin seuraavassa jaksossa. Sehän on jo 10. Oi voi. Ai että. Vielä kerran kiitos ja Joonas lähetään toimistokoira Hilmalle haukkuja paljon. Vielä laita haukut perin. Mahtavaa. Palataan taas. Kiitos. Kiitos.